Näkyy. Se toi nauhoittaa nyt. Joo, nyt näkyy. Okei. Assalamu alaikum, hyvät katsojat, Ramadan Radion kuuntelijat tai katsojat. Eli tosiaan tämä episode tulee sitten myös YouTubeen mun omaan kanavaan, missä näkee videokeskustelun. Tänään pintaa syvemmälle, muttakin kanssa vieraana on the one and only Omran Shaban, a.k.a. the Lebanese Gorilla. Ja jos te ette tiedä, niin shame on you guys. Tämä on fart, että kaikki pitää tietää, varsinkin jos asuu Suomessa. Omran on nuori vapaa-ottelija ja on tehnyt debyyttiottelun Cage Warriorissa. Ja totta kai meidän poika, oma poika Omran voitti sen ottelun. Ja inshallah tässä podcastissa tai radio-ohjelmassa niin jutellaan vähän, että miten Ramadan on vaikuttanut Omranin treeneihin ja ylipäätänsä mikä on Ramadan fiilis. Mutta tähän alkuun, Omran, mitä kuuluu? Alhamdulillah, kaikki hyvin. Miten Ramadan on lähtenyt käyntiin? Hyvin. Tätä on nyt viides, tänä on kuudes päivä, viides päivä. Alhamdulillah, hyvin. Ei ollut yhtä paha. Et reellisesti ei ole edes nälkää eikä niinku jannuta, vaikka niinku on treenannut aina iltaisin, mutta siis ei ollut yhtä paha. Se on kumminkin 9 ja Fajr on melkein 4, niin ei ole enää niin paha. Niin pahin on ehkä joku 3 sitten tai pari vuotta sitten. Niin. No, ja siis niinku, viime vuonnakin oli aika paha, et sekä ei ollut helppo, tiedät. Ei, mutta siis nyt se vaan helpponee, että tästä 10 se on vaan helppoa. Nice. Hei, mä mietin sitä, että kun Ramadan lähestyy, niin valmistaudut se jotenkin eri tavalla sitä varten niin kuin treenejän kannalta tai ruokavalion kannalta? En mä rehellisesti. Mä vaan teen samoin juttuja aina. Mutta niin kun tulee Ramadan, niin kaikki vaihtuu tietysti, mutta siis ei, en mä valmistaudu mitenkään. No millaista niin kuin sun normitreenit, että sulla on varmaan lihaskuntoa ja sitten on noita kamppailulajeja. Muuttuuko se mitenkään tässä Ramadanin aikana? Kyllä se aika paljon muuttuu. Mulla on yleensä, mä treenaan sen 2 päivässä. Käyn aamuisilla aina juokseen ja sit illalla jotkut treenit. Ja sit niin kuin jos on, niin 3 siihen päälle ja muut. Nyt kaikki muuttuu, koska mä itse oon nyt tehnyt tämmöisen päätöksen, että vaan niin kuin keskittyä siihen Ramadaniin, ottaa vaan se yhden tietysti kerran treeniin, esim. Vasta illalla, ja sitten jotain niin kuin kevyttä, koska kroppakin tiedät, että ei se kestä sitä, jos menee kovaa. Tiedätkö, kun on paastos, ei ole juoma eikä ruokaa, niin se on vähän vaikeaa. Mutta siis sanotaan näin, että keskityn tosi paljon tekniikkaa, että voi tehdä tekniikkaa aika paljon yöllä, ja sit niin kuin jos on jotain treenikavereita, jotka haluaa treenaa yö, niin mä oon aina idessä. Mutta ei yhtään samanlaista. Ei. Sä et varmaan tee kuitenkaan mitään kardiota tai tällaista. Itse asiassa mä teen. Okay. Mä teen 2 viikkoa pitkiä lenkkejä, just ennen iftaariin. Viime viikolla mä tein 20 kilsaa, mutta nyt mä alan tehdä 10, niin kuin 2-3 kertaa viikossa. Okei, 20 kilsaa. Kyllä. Ja se 20 kilsoa oli vähän semmoinen enemmänkin semmoinen vähän niinku haaste, tiedätkö, että mä vaan halusin tehdä sen. Mut sekä tiedätkö, jos sä niinku mietit, niin me herätään mulla himas, me rukoillaan, me luetaan Koraani, niin sen vikat 2 jos menee ulos ja tekee jotain, niin oikeesti siinä on aika paljon energiaa, että kaikki luulee, että kun ei ole syönyt eikä juonut, niin on ihan dead, tiedätkö. Mites sitten, jos sä tuut treeneistä, ja mikä on sun iftar, miten sä rikot sun paaston, mitä sä katot, että sulla on tarpeeksi? Käydään niin kuin noi rutiinit läpi, niin sitten jos jotkut kuuntelijat voi saada vähän vinkkejä tästä. No yleensä, mitä mä teen nykyään, niin ennen iftaria yhden treenit, siis mä tuun himaa, ja sitten mä aloitan mun nipu. Mä rikon mun iftaarin 3 aatelilla, sama kuin profeetta Salatuselle Muhammed. 3 aatelilla, sit rukoillaan Maghreb, ja sitten yrittää, että syödä nesteet aika paljon.
ja sitten syödä silleen tasaisesti. Just eilen mä katoinkin, että mä kysyin yhdeltä niin kuin mun siskon mieheltä 3 päivää sitten, että miksi niin kuin just 3 taatelia. Niin se oli sen takia, koska taatelin sokeri niin kuin tulee, se on niin kuin kulma nopeiten, mikä tulee sun vereen. Niin kun sä otat ne 3 taatelia, juot vettä, sä menet rukoille, niin se on, siinä on mennyt melkein 10 minuuttia. Niin sit kun sä menet syömään, niin sä tunnet, että you already full, tiedät sä. Sit syö tasaisesti. Et varmaan isoin virhe, mitä ihmiset tekee, mäkin teen sitä tosi paljon, tiedätkö, kaikki tehdään sitä vieläkin, mutta siis, että syö niin paljon, että oikeasti ei enää pysty tehdä mitään sen jälkeen. Niin just yrittää, että sä taas niin kuin vähän riisiä, vähän lihaa, vähän kasviksi, ja aina pitäisi olla, että sanoit kasviksi, koska esim. Meillä päin, niin se ruoka aina ramadanissa on aina rasvasta, tiedätkö? Se on ihan sama, meillä uppo paistettuu kaikkeen. Jep, se on just tuommoista. Ja sit mä oon nyt sanonut äidillekin, että tekee, tiedätkö, ruuat, että niinku ei käytä paljon öljyä, tiedätkö, että vois vähän vähentää. Se mahdollista. On se nykyään on. Mutta se on, että okei, jotkut varmaan visoproidi kärsii siitä, mutta se on vaan parempi, tiedätkö, kaikille. Se on totta. Pidemmän päällä niin kuin kroppa kiittää. Jep. Mites noita niin kuin supplements, käytätkö jotain lisäravinteita, kreatiinia tai tällaisia? En mä rehellisesti, en mä ramadanin, en yhtään. Joo, mutta ramadanin niin kuin ulkopuolella. Ja siis mä oon just semmonen, että mä en edes ramadanin ulkopuolella käytä niinku mitään. Että jos tulee käytetty niinku vitamiinit ja sitten omega, ei mitään ekstraa. Tosi harvoin tulee käytetty kreatiiniä tai sitten noita muita. Okei. Okay. Suhoor, niin sä syöt tän nyt niinku ekaksi 3 taattelia, sä juot vettä, yep. Sitten käyt rukoilemaan. Rukoilemisen jälkeen sä yrität niinku tasaisesti syödä. Ja ei semmoiseen ähkyyn, että ei ole hyvä olo. Koska just miettii silleen, että niinku syö sen verran, että sen jälkeen jaksaa esim. Mennä juosta. Että se tuntuu kevyeltä. Se on varmaan se paras. Onko siinä jotain kikkoja, että miten pystyy syödä silleen, että ei syö itsensä yli? Kun monesti sä syöt sun silmillä, että sä vaan näet hyvää ruokaa ja sä oot silleen, että no pitää totakin vähän maistaa. Mun mielestä siis se, että mitä mä itse käytän, on, juo paljon nesteitä. Koska kun juo nesteitä, siis juot paljon vettä, niin et sä voi enää syödä paljon, tiedät sä. Sun vatsa täyttyy siitä automaattisesti. Mites suhoor ennen kuin sä aloitat paaston? Onko sulla jotain tiettyä ruokia, mitä sä vedät silloin vai? Itse asiassa, no yleensä suhoor on, meillä päin on aika lailla, tiedätkö, just sellaisia juustoa, jogurttia, kananmunia, tietysti perus semmoista. Mut siis, joo, periaatteessa aamupala, niinku fashion. Mutta varmaan mikä yksi on toiminut mulle nyt tosi hyvin, on niinku mä syön suhoor 2 tuntia ennen. Ja. Ja sitten mulla on semmoinen taatel, tietysti purkki. Niin se jää vettä niinku ennen, kun fashion alkaa. Mä syön varmaan joku 7 taatelia, tiedät. Niin sit vettä, joku 2 litraa, niin en mä huomannut, että mä tunnen, tiedät, että mulla on jano tai nälkä seuraava päivä. Ja sitten yksi juttu, mikä on varmaan tärkeintä. Joo. Jos treenaa ramadanin, niin se juttu on, että pitäisi palautua. Koska sun kroppa ei palaudu, tiedätkö, jos sä teet esim. Pitkä lenki tai jotain. Niin just esim. Jos mä nyt menen treenaa ja mä syön, tiedätkö, huonosti, niin en mä voi treenaa huomenna. Mun kroppa on ihan kiinni, tiedätkö? Niin varmaan yksi kii on just syödä tälleen vähän terveellisemmin. Aina voi ottaa vähän herkkuja, mutta sä palaudut paremmin, sä pystyt treenaamaan enemmän. Ja tietysti ramadanin tarkoitus ei ole treenaa, mutta siis tää on niinku itekin, miten mä tykkään, vaikka mä en treenaisi, koska just to keep, tiedätkö, healthy. Mikä sun mielestä on ramadanin tarkoitus sitten, jos ei ole treenaamista? Toi oli vaan mielenkiintoinen asia, kun sä sanoit. Just se, että nyt, no, mulla oli varmaan 15 vuoteen eri kuva, mutta nyt mulla on ollut ihan eri kuva tästä ramadanista. Mun mielestä ramadan on just semmoinen kuukausi, tiedätkö, milloin sun pitäisi mennä offlineiksi. Ja sitten niinku kehittää ittees. Kehittää sun uskontoa, tiedätkö, pray, fash, tarawih, ja sitten kaikki sunnan rukoukset. Ja sitten varmaan, että joo,
että kehitetään uskontoa, mutta kehitetään itseäänkin, että luetaan vaikka kirjoja, luetaan Koraania, että on monia asioita, ja sitten yrittää olla perheen kanssa enemmän. Ja sitten musta, anteeksi, mutta ei mitään, puhu vaan, tää on sitä varten, että sä tulet puhua. Ja sitten yksi juttu on varmaan se, että mitä monet tekee, mikä on varmaan, mä en voi sanoa, onko se väärin vai oikein, mutta mun mielestä se on väärin, että niinku nukkuu koko päivän ja sitten että se suoraan iftaariin. Että just Ramadan on tarkoitettu just, että sä luetaan opiskellaan ja sitten niinku educate yourself, tiedätkö? Se on varmaan se tärkein. Eli kun sä sanoit, että Ramadan ei treenaamista varten ja se oli hauska, mutta toi kaikki mitä sä sanoit, niin toi on tietynlaista treenaamista, ei ehkä fyysistä. Jep. Mutta henkistä treenaamista. Ja sitten, tiedätkö, aika lailla sä treenaat sun päätkin. Että niinku Ramadanin jälkeen, se on periaatteessa semmoinen, että ennen Ramadania, Ramadanin jälkeen sul pitäisi olla jotain kehittynyt, tiedätkö. Joko sä rukoilet ne 5 aina ajalleen, joko sä herät fajriin, joko sä tiedät enemmän suuria, tiedätkö, ulkoa. Että jotain pitää. Mutta se on aika sad, jos ennen Ramadania, se on samanlainen kuin sen jälkeen. Sitten se on periaatteessa, että se kuukauden turhaa, koska varsinkin nyt korona-aikaa, niin harvoilla on duunia. Miksei? Ottakaa se kuukausi, olkaa offline ja try to educate yourself. Ja mä veikkaan, että niin kuin Ramadanin barakat, me puhutaan siunauksesta, on se, että pystyy tai saa muutoksen. On tosi vaikea tehdä muutoksia, uusia tapoja, muutoksia. Muutosten tekeminen on tosi vaikeaa, mutta sitten jos kaikki tekee sitä yhdessä ja sitten tekee ylipäätänsä jotain vaikeaa, niin sit se auttaa siihen myöhemmin, kun saa syödä, niin sitten on helpompaa rukoilla ajoissa, niin sitten on ilman ruokaa ja rukoilla ajoissa. Nyt sä sanoit tuosta koronaviruksesta, niin miten se on vaikuttanut sun Ramadaniin, miten se on vaikuttanut meidän kaikkiin Ramadaneihin? No mä uskon, että se on... Mä pidän sitä nyt Ramadanin, että se on negatiivinen asia, mutta sillä on positiivisia juttuikin tähän kuukauteen. Varmaan negatiivista on just se, että oikeasti on aika sääd, että ei pääse sen rukoilemaan, että moskeaa, tarawiha ei ole, mutta sitten jos miettii, varsinkin kun me ollaan Suomessa, niin Ramadanin aikaa, niin kun kaikki on lockdown, niin jos olisi kaikki auki, tiedätkö, niin ne paastot ei olisi samanlaisia kuin kaikki olisikin. Se varmaan tajut, miten meinaa. On vähemmän tekemisiä, sit sun pitää olla vaan kotona ja nauttia siitä niin kuin tietynlaisesta hiljaisuudesta. Ja ei ole sitä juhla niin kuin meininkiä, mikä on tietyllä tavalla hyvä kanssa, että nauttii, mutta sitten tämä ehkä antaa meidän niin kuin arvostamaan ja miettimään ja arvostaa sitä ylipäätänsä ihmiskosketusta, mitä sä sanoisit. Kyllä. Mä mietin, sano vaan. Ei kun sano vaan. Ei, sano sä ekaksi. Siis just, että se, että tiedät sä, että se on niinku, jos miettii, miten voisi sanoa, jos miettii esim. Dubait tai Saudi-Arabia, niin se on niinku kunnon muslimimaa. No, niin siitä voi olla montaa mieltä, mutta anyway, niin ei se. Mutta niinku, jos mietitään silleen, että mieti sitä, okei, älä mieti sitä 2020, mieti sitä 100 vuotta sitten. Niin. Make sense. Okay. Niin, mä en jaksa alkaa puhua politiikkaa. Joo, ei. Oli vaan hauskaa. Mietitään niin kuin 100 vuotta sitten, että se oli niin kuin kunnon muslimimaa, niin vaikka kaikki oli niin kuin auki ja siellä niin kuin eletään sitä kulttuuria, mutta loppujen lopuksi täällä päin, varmaan nykyään me eletään sitä paremmin kuin ne, mutta sitten ei ole, tiedätkö, vähän niin kuin, että jengi ei ole paljon ulkoon, ei ole semmoista, tiedätkö, fitnä. Tässä meinaa, koska aina... Mikä on sun mielestä fitnä? Tai miten sä määrittelet sen? Se on vaan... No, koska meillä kaikilla on oma käsitys siitä. Mutta... Sanotaan näin, että jos me ollaan ulkoon, jos nyt tässä Ramadan hyvä kesäsää, me mennään ulos. Ja Ramadan, niin kuin, siinä ei ole mitään vikaa, että sä menet ulos, mutta... Tietysti, että on tietty juttui, mitä niinku ei saisi, tiedätkö, mitä shaitaan haluaa kiinnittää sun huomioon, tiedätkö. Ja sitten
meidän tarkoitus on niinku vaan stay away with that. Mut sit, jos kaikki olisi normaalisti, me käytäisiin porukalla ulkoa, niin sit olisi vaan yksi äijä, kuka alkaisi menee, niin kaikki menee tiedät siihen. Siis on aina käynyt noin. Mut sit jotenkin nyt tietysti, kun ei ole mitään, niin alhamdulillah kaikki. Mut tosta fitnästä, mistä puhutaan, eli ne, jotka ei tiedä, mitä fitna tarkoittaa vähän niin kuin haaste. Eikö se sanoisit sä, että haaste tai... Ei, vai se on enemmänkin, no meillä päin se on silleen, että vähän niin kuin, sanotaan, että meitä on kolme. Meitä on kolme, sit mä oon niin kuin se, kuka heittää niin kuin kaasua, tiedätkö. Heittää niin kuin bensaa siihen, sit joku heittää tuulta, tiedätkö. Heittää fitnessiin. Yllyttää. Yllyttää, tekee ongelmia. Tai sit se voi olla se, että shaitaan, tiedätkö, yrittää tehdä sulle trappeja, tiedätkö. Sillä on niin monta eri selitystäkin. Mä mietin vaan sitä, että ehkä me romantisoidaan, tai siis totta kai 100 vuotta sitten jossain Dubaissa tai niin kuin arabimaissa oli erilainen meininki, mitä nykyään, mutta eikö se ole osa niin kuin elämää, että noita fitnaa on ja meidän pitää niin kuin enemmänkin oppia elää sen siis, ympärillä oikealla tavalla? Siis nehän on niin kuin haasteet just silleen, että tiedätkö, yrittää olla niin kuin straight ja sitten ei niin kuin oikeasti tee niitä, mutta niin kuin, tiedätkö, ei kaikki ole yhtä vahvoja. Se on vaan fakta, tiedätkö. Se on totta kai, se on totta. Mut mä mietin, että silleen niin kuin, että ehkä itse henkilökohtaisesti, niin kuin totta kai on erilaisia houkuttimia. Joillekin se on ruoka, joillekin se on epäterveellinen elämäntapa, joillekin se on niin kuin erilaiset toiminnat, mitä ei haluaisi tehdä, mutta niin kuin, on houkutuksia tehdä niin kuin syntiin niin sanotusti. Mä vaan meinaan sitä, että kuitenkin se on niin kuin osa meidän yhteiskuntaa, ei silleen, että ketään on kysynyt multa lupaa, että onko se ok vai ei, mutta mä meinaan sitä, että niin kuin ehkä me muslimit tai muslimeina meidän pitäisi niin kuin oppia olla senkaan oikealla tavalla. Just se on näin. Onko se sitä, että meneekö mä kotiin vai onko mä enemmän moskeijassa tai vaihdanko piiriä tai tälleen. Mä en nyt tarkoita sua tässä, mutta monesti jotkut ihmiset sanoo silleen, että okei veli, mä en voi elää niin kuin ei-muslimimaassa, täällä on liikaa fitnaa. Jotkut sanoo noin. Mä en tarkoittanut sua. Se on totta, mitä sä puhut, koska sanotaan, että me eletään Suomessa, niin jos sä oikeasti, niin kuin sanotaan, niin sulla on kova uskonto, niin sen ei pitäisi haittaa sua, että on fitnä. Tiedätkö, että sä osaat olla sun oman radalla. Mutta sitten mitä mä tarkoitin tuolla asialla, että niinku, tämä niinku lockdown ja se fitnä-juttu, on just se, että just nämä 30 päivää, tiedätkö? Että ihmiset kokeilisivat sitä. Mä en tarkoita itteni, mutta mä tarkoitan kaikki ihmisiä, tiedätkö? Että on enemmänkin semmoinen, mä vaan sanon tämän, jokainen tekee virheitä, että jopa Ramadanissa kaikki, me. Mutta siis, mitä mä meinan, se on just se, että just nämä 30 päivää, että ihminen näkee vähän, minkälaista se on, ilman mitään toisenlaisia juttuja. Kokee sen, tiedätkö? Kyllä. Mä oon miettinyt tälleen, että kaikki nuo festarit ja baarit, niin. Ja näähän on kiinni tuon koronaviruksen takia, tiedätkö? Mut siitä on kun aukeaa. Niin, eiks niin, ihmiset niinku varmaan toi vaikuttaa kyllä talouteen tosi paljon. Ei silleen, että se olisi ainoa niinku talouden aspekti, mutta silleen, että pienyritykset ja tällaiset hän kärsii tosi paljon. Tuli vaan mieleen, mitä sä veikkaat, miten me niinku juhlitaan Eidi tänä vuonna, kun on tää koronaviruskeissi? Juhlitaan Skypen kautta. Skypen kautta. Perheet avaa, syödään, jokainen syö itse. Mutta siis, niin kuin mä sanon tänne, että Eidin jengi tulee menee ulos. Varsinkin, jos on hyvä sää, niin kuin ollaan rehellisiä. Ne tulee menee ulos. Ja mä sanon, ne tulee, mutta varmaan mäkin tuun menee ulos. Mutta siis, niin kuin... Älä myönnä mitään tehdä? Edes kamera edes, että sut pidätetään sitten, ne venaa sua, ne poliisit, tietsä. Kuulit, sulla oli Eid päälle, lääne, tietsä. Mutta sitten niinku, kaikki on tietysti kiinni, ei ole mitään, mutta ainakin mä tiedän ne, että niinku, varmaan niinku, suuri osa ulkomaalaisista tulee menee niiden perheille.
Ja sitten ne, ketkä ei mene, niin sitten ne on vaan himas, että se istuu perheen kanssa. Mutta mä en usko, että se tulee olemaan mitenkään semmoinen iidijuhla. Ei, se ei tule ole samanlainen. Ei tule yhtään samanlainen, ei. Tuo on tosi sääli, koska... Niin. Se on se kohokohta, tiedätkö? Muslimitten kohokohta joka vuosi. On vaikea kuvitella, että me istutaan vaan kotona, koska kaikki haluaa pukea vähän hienot vaatteet, käydä syömässä, käydä vierailulla. Miten, miten teidän perheessä tai ylipäätänsä niin kuin teidän yhteisö tai perhe, mitä sä haluat kutsua ylipäätänsä, miten te normaalisti juhlitte Eidiä? Mikä on teidän niin kuin normikeissi? No, meidän päin se on aika lailla, että tietysti mennään Eid-rukoukseen, sitten siitä mennään mummille, ollaan perheen kanssa, että sitten se on niinku aika basic, sitten että mennään illalla kavereiden koulussa, niin se on siinä. Että se on niinku, mä en niinku, se on varmaan, se on just tietysti vähän niinku muilla on se joulu, se on meidän tietysti Eid, mutta se on aika niinku loppujen simppeli. Että perheen kanssa, illalla ulos, that's it. Mä sanoisin kuitenkin, että miten se ehkä ero niin kuin joulun juhlimisesta verrattuna on siinä mielessä, että joulu on aika kuitenkin semmoinen perhejuhla. Sanoisit, että sä oot niin kuin sun ydinperhe tai silleen. Niin kuin just, niin kuin mutta ei siitäkin aika ole. Se on totta, mutta se että mennään ulos esimerkiksi, tiedätkö? Niin. Toi on semmoinen, niin kuin mitä esimerkiksi... niin kuin ne, jotka juhlii joulua, niin se enemmänkin juhlitaan kotona. Tiedätkö, mitä meinaa? Meillä on vähän erilainen se tapa, mitä me juhlitaan ylipäätänsä. Enemmän sosiaalisempi, sanoisit sä. Ja se, on. Se menee perheen rajoittain silleen, tiedätkö, että siinä ei ole mitään rajoittaa. Mua kiinnostaisi tietää, miten, mä en oikein, että sä lukenut tästä, mutta miten ennen vanhaa juhlittiin. Tiedätkö, se on 100 vuotta sitten. Tarkoitatko sä niinku salafien aika, niinku salafien niin, niinku, profeta aika tälleen? No, niin. Oliko se sitten vaan niinku perhettä vai niinku minkälaista se oli? Vaikea. Tuo on kyllä mielenkiintoinen kysymys. Mutta siinä on varmaan just, että juhlimista ja sit ihmisten kutsumista vierailla. Se, mun mielestä se on aika simppeli. Silleen, ja sit perhe tulee yhteen, niinku monta eri perhe, tiedätkö? Meillä on taas silleen, niin kuin bangladesilaisessa yhteisössä, me kierretään eri niin kuin kotiin, tiedätkö? Että sanotaan, että on vaikka 10 mestaa ja kaikki on tehnyt ruokaa. Sitten mennään, niin kuin, aloitetaan sellainen kiertue, se menet ekaa mestaan ja sitten on niin kuin monta ryhmää, tiedätkö? Nyt kun on niin paljon, niin eka ryhmä menee tonne, aloittaa tästä suuntaan, toinen ryhmä aloittaa tuossa suuntaan, ja sitten ne niin kuin kaikki menee käy eri kämpeissä ja sitten syö vähän sen, että maistaa vaan sitä ruokaa, kun sä syöt koko päivän, literally. Ja sitten kun mun isä on niin kuin imami, niin sitten meidän perhe on vika, ja meillä on aika iso kämppä, niin sitten kaikki tulee sinne. Ja se on kaos, siellä on joku 50-60 ihmistä, tiedätkö, kaikki vaan astuu. Tiedätkö, kun sä menet moskeja ja se on täynnä, sä vaan astut kenkien päälle ja sitten menet vaan sisälle. Mut se on ollut semmoinen niin kuin meidän yhteisön niin kuin perinne. Mutta se on hyvä ilmapiiri, tiedätkö, tuli semmoinen hyvä olo siitä. Joo, sun ei tarvii edes niin kuin tuntea ketään, sä vaan voit mennä toisen ihmisen himaan. Ja sitten varsinkin ne, jotka on opiskelijoita tai työn perässä ei ole perhettä täällä, niin sit se on tosi tärkeää, että niillä on joku paikka, mihin ne voi mennä. Ja oot sä viettänyt Eidiä muualla kuin Suomessa? En ole ikinä. Joo. Mä oon viettänyt itse Bangladesissa ja mun pitää sanoa, ja siellä on niinku tietenkin enemmän sun omia sukulaisia, joiden kanssa hengailee. Mut henkkohti mä tykkään viettää Eid Suomessa on jotenkin mun mielestä paljon siistimpää ja kivampaa. Bangladesissa, tiedätkö, koska se on silleen, että kaikki juhlii Eidiä, niin palvelutkin, tiedätkö, niin kuin hyvin pieni osa ihmisistä niin kuin on ravintoloissa tai pitää niin kuin paikkoja auki, että kaikki on melkein kiinni. Tiedätkö, vähän niin kuin joulu Suomessa, että kaikki paikat on kiinni, kaikki juhlii melkein joulua. Nykyään kuitenkin jotain paikkoja on auki. Niin sitten täällä on silleen hyvä, että muslimit vaan juhlii Eidiä, suuri osa. En varmasti jotain, ei muslimitkin tykkää juhlia. Se on ihan fine, tulkaa vaan ihmeessä juhlia, ei siinä mitään. Mutta tiedätkö, niin kuin, että täällä on sitten palveluita auki, että sä voit mennä ostaa jätskiä, sä voit mennä ravintolaan tai sä voit mennä leffaan tai jotain muita asioita, mitä jengi tekee. Niin sen takia mä itse henkkohti tykkään
Suomen iidistä, mutta tämä on biased opinion. Sä oot eka kuka väittää tulee mulle ainakin. Teet silleen, että niinku mutta sekin on, tiedätkö, kyllä mä tajun sun pointin silleen, että tiedätkö, Suomessa on oikeasti niinku auki paikat. Niinku se olisi niinku normaali päivä niille, että kaikki on auki. Mm. Ja sitten niinku meidän maassa kaikki on vähän niinku lockdown. Ja sitten kaikki on silleen, mutta sekin juttu on varmaan se, että meidän maissa sä tunnet sen iidi varmaan enemmän. Joo, se on totta. Se on vähän mä en niin tiedä, mä oon kuullut näistä tietysti, aika paljon. Niin. Se on vähän niin kuin uusi vuosi, tietysti, Suomessa. Yep. Et kaikki on niin kuin ulkona, kaikki kävelee, kaikki halaa, kaikki tietysti, antaa salaam toisille. Et se on eri tavalla ihan kiva semmoinen atmosfääri tai semmoinen ilmapiiri. Mutta sitten esimerkiksi Eid al-Adha, se pyhinpäivä, niin se on taas sellainen, että sitä mä en ole viettänyt Bangladesissa, mutta siinä kun tietysti teurastetaan niin kuin, eläimiä ja sitten syödään se liha, niin se on kuulemma ihan erilainen, koska sä pääset näkemään sen eläimen ja tietysti siinä on iso prosessi, kaikki katsoo, miten ne pistää sen tietysti, naudan alas. Ja sitten sitä juhlitaan enemmän niin kuin maalla. Ja sitten maalla on kuitenkin erilaiset kuin kaupungissa, että Bangladeskin on niin tiheästi asuttu maa, niin sitten niin kuin maatiloilla tai siellä kylissä on niin kuin enemmän tilaa ja pystyy niin kuin enemmän niin kuin room to breathe, että pystyy niin kuin hengittämään enemmän. Mutta sä et ole tehnyt missään muualla viettänyt iidin. En. Ehkä se pitäisi olla joku päivä sun bucket lististi, että se, mikä sun pitää tsekkaa. Pitäisi, jep. Inshallah. Hei, mennään takaisin kuitenkin sun ammattiin niin sanotusti, vapaa-ottelija. Niin, oliko sulla ennen kuin tämä COVID-19, eli tämä koronavirus räjähti käsiin niin sanotusti, niin oliko sulla millaiset pläänit? Oliko sulla joku matsi tulossa? Olit sä harjoittelemassa jotain tiettyä matsia varten? Mulla oli itse asiassa, mä olin treenannut koko ajan. Ja mulla oli just plääni silleen, että mä otan just ennen Ramadaniin yhden matsin. Mm. Mä tein Ramadaniin silleen, että mä oon niinku, mä en joudu tekemään mitään Ramadaniin, mä oon offline. Ja sitten Ramadanin jälkeen mä jatkan. Mut sit mulla piti olla maaliskuussa 20. päivä. Mulla itse asiassa oli hauska juttu, että mulla tarjottiin 3 eri matsia. Niin kuin aika siihen loppuvaiheessa, tiedätkö. Yksi oli maaliskuun 20. päivä. Ja sit toinen oli 21. päivä. Tiedätkö, että mulla olisi vähän niin kuin valinnanvaraa. Mut sit niin kuin me oltiin kelattu just sitä, että oliko se sama eventti vai eri eventti? Ei, se oli ihan eri eventti. Mutta sitten oli yksi oli, no mä paljastan nää. Cage Warriors Lontoa oli yksi. Ja sitten toinen oli tuolla Dubais. Ja niinku, me oltiin puhuttu en niin poispäin. Ja me oltiin niinku, tiedätkö, meillä oli vastustajakin tiedossa. Kaikki oli fine, mä olin treenannut siihen ja mä olin aika hyvässä kunnossa, tiedätkö. Mä olin treenannut aika kauan, kun ennen sain tietää. Ja sit iski täyteen se korona. Sit vähän niinku kaikki meni hajalle. Mut sit ei voi mitään, tiedätkö, pakko jatkaa sit vaan. Mut joo, siis oli joo. Mitä nyt, onko sulla mitään tietoa, että milloin seuraavan kerran voisi tulla niinku matseja tai milloin ne alkaa katsoa ylipäätänsä villiveikkauksia? No nyt ne on avannut rajat. Siis heittänyt noita uusia aikatauluja, niin syyskuussa todennäköisesti. Mut se on vähän niin kuin Suomessa sanotaan, että avataan ravintolat niin kuin kohta. Mut jos tämä jatkuu, niin ei tiedä mitä tule käymään. Ja vielä mietitään se, että Irlannissa joka päivä 700 uutta koronaa. Joka päivä. Mä just eilen puhuin valmentajankaan. Niin, jos miettii, että menee tota vauhtia. Nyt se on kun mä lähtenyt laskemaan niin kuin kaikissa näissä maissa. Mut siis, jos tämä jatkuu, niin se voi mennä hyvinkin vuoden loppuun. Tai ensi vuodelle. Tiedätkö, vaan se, että rajat avataan ja ihmiset uskotetaan mennä ulkomaille.
Jep. Joo, ja vaikka ne rajat avataan, mä veikkaan, että ihmiset kuitenkin on vähän skeptisiä, että ei lähde heti matkustamaan, että ne on silleen, että antaa, että niin kuin savun laskeutuu ja niin edelleen. Eli sä veikkaisit, että jos sulla tulisi niin kuin match-up, niin se menee ehkä ensi vuoden puolelle tai vuoden loppuun. Ettei vuoden loppuun todennäköisesti. No, mitä mieltä sä oot siitä, että Khabib ja Ferguson, niiden piti otella niin moneen kertaan? Onko ne kirottuja? Ei, ne on pahasti kirottuja. Eiks niin? Siis toi on varmaan se just, että molemmille ei tapahtunut mitään injuria, sit boom, tää tuli. Mä en tiedä oikeesti, tuleeko sitä enää käymään sitä matsia. Mä epäilen oikeesti. Khabibilla on vielä kaksi matsia, eikö sillä ole? Ainakin kontraktista jotain tällaista. Jos joo, on... no se. Se saa niitä niin paljon kuin se haluaa. Niin. Mitä mä kuulin, jos mä olen nyt väärässä, että Dana sanoi, että nyt tässä, onko se ensi kuussa, ei, tämän kuun joku päivä, että se yrittää koko ajan saada sitä 249. Oliko se May 16? Joo. Taitaa olla. Tai joku 20. päivä tai joku tämmöinen. Niin se yrittää saada. Khabib ei ole ainakaan siinä, koska Ramadan. Siinä on Ferguson, Gaethje, Cejudo ja sitten Dominic Cruz, olisiko. Okei. Okay. Ja sitten siellä on niinku, musta tuntuu, että siellä on vaan jenkkeläisiä. Koska kulma, niin Dana White osti saaren. Sitten se tulee niinku Fight Island, tiedätkö? Niin. Tuossa tulee mieleen, että tiedätkö joku Tekken, tiedätkö, kun Tekkenissä on niitä eri paikkoja. Sitten yksi on joku saarimesta, tiedätkö, sitten jengi tappelee siellä. Mutta siis se varmaan, että mä en oikeus usko, että tuo tulee käymään edes. Tai niin. No, toivottavasti tulee, tiedät, mutta siis se ei vaan mene mun päähän, tiedät. Niin. Dana on yrittänyt tässä koko ajan saada sitä fightia tapahtumaa. Siis se oli huvittavaa melkein. Jep, kun ne yritti... Sitä, kun se Toni ja Khabibin matsi just peruttiin, ja sitten se yritti koko ajan buukkaa niitä. Ja sitten Putin sanohan, että Khabib ei saa mennä tiedätkö, Venäjästä pois, niin kuin tämän koronan takia. Sitten niin se Dana yritti koko ajan, sitten niin Disneyn omistaja ja ESPNin omistaja lähetti Danalle viestiä, että hei, nyt sun pitää chillaa vähän, että lopeta tämä. Sitten se tiedät, että se rauhoittui heti. Mut sit, niin kuin, niinku respekt sillekin äijälle, mut tiedätkö, se on hardworkeri äijä. Niin on tosi ahkera mies ja niillähän on jotkut diilit, että niiden pitää tehdä tietyn verran eventtejä vuoden aikana ESPNille, niin sen takia se yrittää varmaan niinku jatkuvasti pitää sitä sopimusta yllä, mutta en mä usko, että se on mahdollista edes tiedätkö, niinku päästä siihen tavoitteeseen, koska on mennyt niin monta viikkoja ilman mitään matsia. Mutta yksi hyvä puoli on siinä, että YouTubessa saa enemmän noita free fightteja. Tiedätkö, ne yrittää jatkuvasti ne paljastaa, tai ne pistää niitä julki, että ihmiset ei unohda, että hei, tällainen laji on olemassa. Joo. No mitä mieltä sä oot siitä, että mitä ketä vastaan Khabib tai aikoo otella seuraavaksi? Luulet sä, että toi Ferguson tulee vielä tohon vai onko se nähty case niin sanotusti? Musta tuntuu, että me ei nähdä enää Khabibia ja Fergusonia. Sitten toivottavasti nähdään. Mä oikeastaan halusin nähdä sen matsin, koska Toni on vaarallinen äijä. Ja Khabibkin on. Se on niinku oikeasti, se on samalla paha Khabibille, tiedätkö? Ja Khabib on paha niin kuin Tonille, että se on niin kuin tosi jännä matsi, mutta sitten... Ehkä se tulee tulevaisuudessa. Voi olla, niitä lapset varmaan. Mutta mä veikkaan, että mä heitän tämmöisen villiveikkauksen, että Conor vastaan Khabib tulee, kakkonen. No mutta siitä on tullut, tai siitä niin kuin Khabib on sanonut monesti, että se ei halua otella Conoria. Niin, ei halukaan. Ja sitten... Yksi sheikki tarjosi niille, oliko se tarjosi Khabibille, olisiko 100 milliä per ukko. Niin kuin Saudi-Arabiasta tiedät, se on kaikki, mutta sitten Khabib oli silleen, että ei. Mutta jos Conor voittaa pari, niin kyllä se tulee käymään, tiedätkö?
Toi on mun mielestä silleen, niin kuin, toi on mitä on, Conor saa erikoiskohtelua yleisesti. Se on, että se on kuitenkin tehnyt niin paljon tota, ton urheilun eteen, se on nostanut sen urheilun eri tavalla ja sillä on tosi iso fanimäärä. Ei silleen, että Khabibille olisi pieni, mutta Conor on vaan tunnetumpi. Conor on Conor. Siis myös puhuttiin tästä, että kun viikko sitten Broidin kanssa, pari friendin kanssa, niin okei, Conor on suositumpi, mutta okei, se on jotenkin vaan se Conor, että tulee heti meille, että se on suositumpi, kun Khabib on niin tunnettu. Mä voisin väittää, että Khabib on melkein tunnettu kuin Conor nykyään, tiedätkö, niin varsinkin arabimaisen. Tiedätkö, meitä arabit on niin paljon. Niitä on niin paljon, niin. Että okei, varmaan just sen takia, että jokaisen from the Middle East tai from Russia, niin kuin niillä ei ole IG, mutta siis mä uskon, että se on jo, niin, mä uskon, että se on jopa tunnettu oikeasti kuin Conor. Ja siis se äijä, että se myy stadiumeita. Ja se on niin kuin periaatteessa, jos sä et tiedä niin kuin vaparista mitä ja sä katot, niin se on tylsä ottelu sulle. Tiedätkö? Mutta sitten it is what it is. Ai siis tylsä ottelu tarkoitat sä, miten Khabib ottelee, tai just niiden näin. Ottelu, niiden ottelu ylipäätänsä. Ei vaan niinku just, että miten sen ottelutyyli on. Että se on oikeesti niinku, se on tylsä, tiedätkö, mä myönnän sen. Se on, niinku jos se ei tiedä varsinkaan lajista, niin se on tylsää. Niin, se ei ole niinku pystyssä tappelu. Taas näin. Toisaalta Conorin tapa otella on tosi mielenkiintoista, se on enemmän niinku pystyssä otteluun. Siinä on enemmän showt periaatteessa. Jotenkin musta tuntuu, että Conor on tosi hyvä niin kuin spotlightissa. Conor on tosi hyvä niin kuin paineen alla, kun kaikki kattoo ja valot on sitä päin. Tiedätkö? Se shinaa sinne enemmän. Ja toi on kuulemma sellainen juttu, mistä mä oon kuullut, että jotkut on parempia. Niin kuin musta tuntuu, Edson Barboza on sellainen henkilö, joka on, niin kuin ehkä, se on tosi tekninen kaveri. Mutta sit kun se on niin kuin kehässä, ja totta kai se on mua parempi, don't get me wrong, mutta musta tuntuu, että se on niinku paljon parempi treeneissä ottelee. Se on paljon vaarallisempi melkein treeneissä ottelee, kuin ehkä niinku, siinä, sit kun valot on sitä päin. Mä tunnen yhden, mä en sano nimen, mutta siis yksi, niinku, kun treenaa meidän kautta, että se on ulkomailla, niin treeneissä tiedät, se vie kaikki. Niin mä niinku sanon, että se vie kaikki, mutta sitten matseissa ja shutdownaa. Se on erilaista, se on paine. Miten sä sanoisit, että kuvaile vähän sitä painetta, tai miten sä pystyisit kuvailla? Ai ennen matsia. Mä itse asiassa, mä dikkaan siitä. Musta tuntuu, että mitä enemmän ihmisiä on, tiedätkö, sitä parempi. Ja mä dikkaan noissa kaikista, että olla niinku, just niinku matsiviikolla olla, tiedätkö, vähän niinku deep. Et kaikki eyes on you. Ja varsinkin, jos on underdog. Otat niin. Vaan sisällä. Ja varsinkin, mä just muistan, että ennen mun matsia pari päivää, niin mä katsoin, tiedät sä tuosta live-tuloksista. No, pari frendiä lähetti heti, niin siinä oli tietysti kerroin, että mun ja sitten se kaverin. Niin mun kerroin oli tietysti joku 2.80, sen kerroin oli joku 1.30. Sitten tietysti mulla tuli oikeasti ihan hyvä fiilis, vaikka moni pelkästi, että niin kuin sen jälkeen oli silleen, että toivottavasti sä oot tuon niinku tunteisiin, että oh my god, se on mua parempi. Mutta ei. Musta tuntuu, se on mulle vaan, niinku, musta tuntuu, että mitä enemmän painet, että mitä enemmän ihmisiä, se on vaan parempi mulle. Vaan dikkaan siitä, tiedät. Joo, siitä pitää jotenkin, tai mä näkisin, että se on ehkä ihan fiksua niinku, oppii rakastaa sitä fiilistä, koska se ei tule helpottua, jos sulla on paha olo siinä. Tai semmoinen, että ei vitsi, ihmiset katsoo mua. Ei vitsi, mitä jos mä kompastun. Ei vitsi, jos mä teen väärin tai tälleen. Ja mieluummin ajattelin silleen, että hei, tää on mun juhla. Mä tulin tänne juhliin. Mä tulin pitää hauskaa niin sanotusti. Mä annan hyvät. Mutta esimerkiksi jos tuli mieleen tuosta cowboysta, cowboy vastaan Conor, niin cowboy on myös tosi tekninen, tosi tota, lahjakas ottelija. Mutta joskus musta tuntuu, että jos on liian niin kuin isot paineet, niin sitten se äijä vaan niinku shutdownaa. Niinku. Niin, ja vaikka se on aika kokenut äijä, että se ottelee vitsi joskus tiedät, joka 2-3 viikkoa. Mutta silti tiedät, se on vaan, ja sen niinku, se on tosi hyvä, mutta sitten
jos tulee niinku Conor, kun on vähän isompi, että se ottaa se enemmän haltuun, niin sit vähän tulee sitten, että oikeesti kun se shutdowni vähän. Niin se on tosi jännä, koska sit niinku huomaa, että Cowboykin sillä on niin monia hyviä knockoutteja, mitä se on niinku tehnyt, just potkut on aika ollut hyviä, ja sit sillä on ollut hyvä painitausta, niin sit näkee silleen, että niinku, et ei vitsi, mä en tiedä mitä tästä tulee, sit sä saat niinku jotain muuta, mitä sä odotit, että ei vitsi, tästä varmaan penaa sitä potkua, ja sit se on silleen, että okei, toi ei oo nyt oma itteensä niinku tossa, tai ei oo niinku parhaassa valossa niin sanotusti. Mut joo, no mites muuten, miten niinku, tää on tämmönen kysymys, mitä mä kysyn aika niinku kaikilta, että mitä tapahtuu sun aivoissa silloin, kun sulle on ruokaa ja vettä ja sä paastot? Millainen se fiilis on sulle? Miten sä koet sen henkilökohtaisesti? Tää on nyt, no mä en saa selittää tän. Aika on semmonen, että ennen, niin kun mä mietin sitä silleen, että mulla on nälkä, mulla on jano. Mut en mä nykyään. Et enemmänkin silleen, että on tosi jännää. Ja että mä sanoin tämän perheellekin eilen, että mä niinku ennen niinku romanen, mulla on tosi nälkä, tosi jano aina, koska mä ajattelin sitä tosi paljon. Mutta jos me ollaan rehellisiä, niin ei mua enää kiinnosta se ruoka, eikä se juoma. Niinku mua ei oikeesti, niinku tulee iftaarki, niin en mä niinku, ennen mua semmonen, että mä vaan haluaisin syödä. Mutta nykyään tietysti, I take my time, koska mä en edes halua syödä sitä ruokaa, vaan mä haluan enemmänkin, musta tuntuu, enemmänkin tää on ollut mulle semmonen, että mä haluun, tiedätkö, niin paljon, mä oon just semmonen, että jos mä haluun, että se kehittyy jossain asiassa, niin mä haluun ne kaikki. Vähän silleen, tiedätkö, aika, että jos joku asia kestää 4 päivää, mä haluun sen tiedä, että se puolispäivässä. Niin sen takia tuo on ollut varmaan mulle silleen, että mä haluun, että much information I can, koska mulla ei ole nyt mitään. Ja yleensä mä oon aika, tiedätkö, busy, että mä oon aina treeneissä, mä oon aina jossain. Mut nyt mä vaan yritän ottaa kaikki itselleni. Ja sit vaan, että sä viettää perhe, niinku, aikaa perheen kanssa. Mut en mä edes mieti sitä, että en mä edes mieti, niinku, miten mun aivois kävis tai mitä. Et. Mä tarkoitan ehkä sitä, että mulla on niinku henkko, mä huomaan, että ajatukset jotenkin kirkastuu siinä mielessä, että jos sulla on niinku normipäivä, sitten tiedät, sä herät aamulla, sä teet sun aamutoimia, tiedät, sä käyt suihkussa tai pääset hampaat tai kummatkin ja niin edelleen. Ja sit sä mietit niin kuin pikkuhiljaa, että okei, mitä vois syödä. Tiedätkö, sun aivokapasiteetti menee siihen, mitä vois syödä. Sit sä alat kelailemaan sitä, sit sä alat kelailemaan muita asioita. Mut nyt kun on silleen, että hei, mä voin syödä, sulle jää vähän se niin kuin kapasiteetti. Niin, tuleeko sulle tollanen tai vapauttaako se? Mitä sä koet ton? Mulla on se, että kun mä herään niin kuin yleensä aamulla, niin mä en mieti sitä ruokaa. Mä vaan niin kuin, mulla on aina se, okei, nyt juodaan vettä, mutta sitten niin kuin yleensä on se, että käydään treenaa. Sit aloitetaan päivä. Niin se on ollut vähän semmoinen, että okei, että mä herään aamulla, mä en voi mennä treenaa. Mä vaan kirjaan, tiedätkö? Mä luen sitä vaikka, mä menen suihkuun, mä pesen hampaat, mä tuun takas. Mä rukoilen, tiedätkö, duhar. Niin toi on ollut se varmaan isoin juttu mulle. Että niinku, mä en ole treenannut enää, että mä en herää enkä mene lenkille suoraan ennen kuin mä pesen mun naamaa, vaan just se, että mä vaan kirjaan, mä luen. Sitten mä okei, mä otan pois, mä menen suihkuun. Toi on varmaan ollut se isoin muutos mulle. Okei. Tuleeko sulla sellaisia fiiliksiä? Joskus tiedätkö, niin kun sä ajattelet jotain, sit sä vaan katoo se ajatus. Että sä oot tosi skarppina, niin kuin päästä aikaan, sä oot jotenkin tosi skarppi oudolla tavalla, mutta sitten se jotenkin katoo. Se tulee, ja sitten se katoo, sitten se tulee, ja sitten se katoo. Mulla itselleni on päästä. Se niinku focus. Joo. Että se tulee tosi kovaa, sitten se lähtee hetkeksi pois, sitten se tulee taas, sitten se lähtee joskus pois. Se riippuu, mitä mä teen. Mutta niinku, mä oon huomannut nykyään, kun treenaa, kun ei ole syönyt eikä juonut, niin tietysti kun tekee jotain, niin se fokus on aika paljon parempi, kuin esim. On tietysti syönyt ja juonut. Että sä oot niinku aika lailla siinä zoonissa koko ajan. Ja sit esim. Kun lukee niinku kirjaa, niin jää päähän aika paljon enemmän.
Mä en tiedä, onko siinä jotain tietysti tutkimuksia juttuja, mutta siis... No ainakin siinä on silleen, että jos sä syöt tai sulla on ruokaa sisällä, jep, niin sen jälkeenhän sua väsyttää, koska sun aivot menee niin kuin digestaa tai siis... Niin, periaatteessa syöt. Niin sen takia nukuttaa aina, kun syö. Niin. Toikin on just semmoinen asia, että jos on niin kuin totta, että et sä nukuttaa ennen kuin syö, mutta musta tuntuu isoin asia on se, että mitä syö. Ja paljon syö. Niin, ja just mä luin yhden jutun, mä muistan mitä sanottiin, mutta se mitä sä syöt, on se, että sun body, that it feels like. Or... Jätät siltä, mitä syöt tai jotain tollasta. Joo, yeah. Yeah. If you eat, niin et sä astaghfirullah, mutta you will feel that way. Mutta sit, niin, varmaan se paras on, että oikeasti on enemmän semmoinen fokus ollut, tiedätkö? Niin kuin just, että mulla on varmaan vähän päinvastoin, että nyt mulla on semmoinen fokus ollut koko ajan. Mä vaan keskittyy moneen asiaan. Mä haluan tiedä, että mulla on niin monta ideaa, mitä mä haluan tehdä. Kun yleensä olisi tietysti aina niin hektistä, kaikki tulisi vaan päällekkäin, tiedätkö? Se on sama asia, kun sä herät aamu, sulla on niin paljon juttuja, tiedätkö, niin paljon kokouksia. Sitten sä oot silleen, että oh my god, maanantapäivä ohi, tiedätkö? Niin, tuo on ollut hyvä, tiedätkö, semmoinen, että mä oon ollut itse asiassa varmaan enemmän siinä linjalla. Että se fokus. Yep. Mikä on sun Ramadan plan, tai mitä sä olet suunnitellut? Kun yleensä me puhuttiin tässä alussa, että yep, Ramadanin tarkoitus on kehittää itseään, olla parempi versio itsestään. Niin mitkä on ne asiat, mihin sä oot, tai mitä sä oot niinku ajatellut, että mitkä sun tavoitteet on ollut tälle Ramadanille? Se on ihan ok, jos sä et halua kertoa, mutta olisi kiva kuulla. Mä voin heittää pari, että mulla on oikeasti niinku semmosia tosi tärkeitä, mutta niin mä en tuu sanoa niitä, mutta siis... Mutta varmaan... sä voit kertoa silleen, että mihin se liittyy tai silleen. Yeah. Mutta siis, no yksi niinku, minkä voi sanoa ihan, että mä haluan oppia, että sä suuri enemmän. Että opittelee, mulla on pari suuraa mielessä, mitä mä haluaisin oppia sille ihan ulkoa. Ja sitten tietysti lukea Korani, on varmaan yksi, ja sit mulla on... Pari juttua, mikä ei liity uskontoon, mutta siis ne on niin kuin, nyt mitä mä voin tehdä. Ja ne on niin kuin, te tuutte näkemään ne varmaan nyt kesäkuussa, mutta siis ne on aika semmoisia isoja juttuja. Niin. Sitä odotellaan. Joo, jep. Ja mä teen, niin kuin, mä teen joka päivä siihen duuniikin, kun on tietysti oikeasti niin kuin, esimerkiksi rukoilun jälkeen on niin paljon aikaa, tietysti yö, niin mä teen siihenkin. Ja... Niin, mä yritän panostaa siihen ja kyllä se tulee niin sitten kesäkuussa näkyville. Mutta siis varmaan se, että yritetään lukea, tiedätkö, ja sitten niin kuin erilaisia kirjoja. Tiedätkö, mä en ole ikinä ollut kirjaihminen. Niin kuin en mäkään. Niin kuin, mä muistan aina niin kuin yläasteen lukiossa, niin en mä jaksanut lukea. Tiedätkö, mä aina nukahin. Sitten mä olin silleen, että okei. Mutta sitten jotenkin, nyt mä oon alkanut tykkää niistä. Se avarsaa mieltä. Jep. Ja sitten tykkää, että se nykyään niin mä voin lukea, että aika monta sivuukin peräkkäin. Mä oon silleen, että okei, okay, it's fine. Millaisia kirjoja sä luet? Mä luen itse asiassa semmoisen kuin Rhonda Byrne. Se on australialainen kirjailija. Okei. Okay. Silloin semmoinen sarja kirjoja. Oliko se? Niitä on kolme eri. The Secret, The Power, The Focus. Se on aika jännä oikeasti. Kansi lukee, jos lukee chanssiikin. Joo, pitää pistää mieleen. Eli sä luet aika paljon tuollaista self-help, tai sellaista niin kuin itsensä kehitys ja itsensä... Jep. Koska jotkut... Tai no, mä en ole ikinä... Mä oon halunnut aloittaa katsoa animea. Tästä. Mä en ole ikinä kattonut mun elämässä. Ei mitään animea. En mitään ikinä. Tää on nyt mielenkiintoista. Now you got my attention. Tiedätkö, ja sit kaikki on sanonut, että pitää testaa, mutta sit mä en oikeesti niinku viitti aloittaa, koska mä tiedän, mulla on vaan, tiedätkö, kun sulla on jostain kuva, että you don't like it. Ja mä tiedän, että varmaan jos mä kattoisin, mä voisin tykästyä siihen, mutta mä en jotenkin usko siihen, mutta mun pitäisi aloittaa. Katsotaan joku päivä. Mikä anime, tai mitä anime sä oot miettinyt, tai onko sulle ehdotettu jotain? Siis mulla on ehdotettu niin paljon. Siis, tiedätkö, kun mun friendit kattoo niitä oikeasti aika paljon. Mä katsoin niin joskus aikoinaan, mutta mun veli kattoo niitä enemmän kuin minä. Jep. Mä onks katson nyt. I mean, tiedätkö, se on tiettyyn pisteeseen
Se riippuu, kaikki tykkää vähän eri jutuista. Animeetkin on tosi erilaisia. Mä itse katsoin Narutoa. Just se Naruto, se on se feimeen, eikö se ole? Joo, no se on yksi feimeistä. One Piece on varmaan enemmän feimimpi, musta Okei. tuntuu. Joo, Mut mulla Naruto on kuulutaan. siinä. No siis sanotaan, Naruto, One Piece on niinku kaksi niinku kaikista feimimpiä. Se on vähän niin kuin Abu Bakr ja Omar, tiedätkö, islamissa, tiedätkö? Niin tota, mutta siinä, mikä mua häiritsi henkkoht, on se, että no aluksi on siisti, koska se on niinku luonnonläheistä, että se on niinku hand-to-hand combat, tiedätkö, tälleen. Sitten jossain vaiheessa menee siihen, että like, you're blowing up the half of the planet, tiedätkö, mä oon silleen, että okei, okay, monta kertaa, kuinka paljon te rankaisitte tätä planeettaa, tässä ei mitään enää jäljellä, tiedätkö, niin, että voitteko te, sitä menee kuuhun, ja tiedätkö, sit sä oot vaan silleen, like, look man, this ain't cool anymore, tai tiedätkö, niin kuin, mutta se on se juttu, että periaatteessa, mitä me myös odotetaan niin kuin ottelijoista, me halutaan joka kerta nähdä, että se on parempi, voimakkaampi, nopeampi. Yep. Jalla, se on ihminen, tiedätkö? Kyllä sillä tulee joku raja jossain vaiheessa, tiedätkö? Ja yleensä mitä vanhemmaksi tuut, niin sulla on tietty prime-ikä, ja sitten se prime-ikän jälkeen niin kuin sä et ole enää se sama ihminen, tiedätkö? Se on näin. Se on mutta totta kai tuo on niin kuin fiktiota ja tuo on piirretty, mutta se mua niin kuin ärsyttää, että se menee liian epärealistiseksi jossain vaiheessa. Sitten sä oot silleen, niin kuin, että okei. Ja, mut Narutos oli se, että mä halusin vaan nähdä, miten se loppuu. Ja se loppui se niin kuin eka sarja. Nyt se aloitettiin niin kuin Naruton lapsi Boruto, tiedätkö, että ne jatkaa sitä. Ja sit sä näet sen saman jutun siinä ja sit sä oot silleen, you know what, I'm not gonna follow that road. Tai silleen, että onhan se kiinnostavaa, onhan se kivaa. Mut mä oon ehkä sellainen vaan, että mä haluan nopeasti tietää, mitä lopussa tapahtuu. Sitten mä sanoin, okei, nyt mä voin nukkua, tiedätkö, rauhassa. Okay. Mä testasin kerran katsoa yhden jakso Naruto, kai oliko se Naruto. Niin, mä katsoin tasan 3 minuuttia, ja mä sulin koko läppärin, tiedätkö? Kuin vanha sä olit silloin? Ei tästä ole kuin vuosi. Ei, mutta toi on se väärä juttu. Sun pitää olla oikeasti, kun mä aloitin katsoa Narutoa, mä olin 10, 12, 13. Se uppoo silloin paremmin, tiedätkö? Sulla ei muutenkaan siis mitään tekemistä. Tiedätkö, mulla ei uponnut mitään, mä oon silleen, ei näe. Mä olin katsoa, tiedätkö, turkkilaisia sarjoja paremmin. Joo. Joo. Puheen ollen sarjoista, semmoinen sarja kuin Heist, aika kova. Joo, mä oon kattonut se. Ja nyt ne uudet, se uusi kausi, ne uudet jaksot, sitä mä en oo kattonut. Mä katsoin sen silloin, kun ne tuli joku vuosi sitten, tiedätkö, tai oliko se 2, niin mä katsoin sen. Se oli tiedätkö, just se professori oli kunnon, tiedätkö, mastermind. Joo. Mutta nyt tullut kaikki nämä uudet jaksot ja nämä pitäisi katsoa sitäkin. Ehkä me voidaan katsoa se Ramadanin jälkeen eikä tuota precious baraka time for that kind of nonsense. No mutta siis tietysti se on vaan osa elämää. Joskus pitää ottaa vähän easy, tietysti, ja sitten palautuu niin sanotusti, ettei jatkuvasti juokse, muuten niin kuin palaa loppuun. Miten sä niin kuin tähän loppuun, mä haluaisin vielä kysyä sun neuvoja, että jos joku niin kuin lopettaa nyt Ramadanin aikana, tietysti, ei jaksa niin kuin urheilla ja tälleen, niin... Sanoisit sä, että venytys olisi semmoinen hyvä asia tehdä? Niin kuin, niin. Tai miten sä näet, tai onko se hyvä vaan ottaa taukoa? Siis siinä ei ole oikeastaan mitään vikaa, jos ottaisi vaan niinku iisisti kokonaan. Mutta siis varmaan paras, mitä olisi, niin tietysti venyttelisi. Tietysti niin kuin, miksi ei? Venyttelisi, se ei vie sut mitään periaatteessa. Tietysti mä oon hyvä, että varmaan sanoa tästä venytyksestä, koska mä en ikin venyttele. Mutta siis, niin, just että venyttelee tiellä, että sitten on aika paljon näitä, että ei se vie sut kuin 10 minuuttia semmoinen workoutti, punneruksia vatsoihin, selkiin, se riittää. Että se tekee tuommoisia settejä, niin. Ja sitten pysyy semmoinen, että hyvä fiilis päällä. Dopamiinit ja kaikki noin hyvät erityisaineet, mä en muista mikä niiden tarkalleen niiden nimi on, niin ne, releasea tuolla aivoissa. Hei, me ollaan tässä niin kuin aikamalla lailla loppuvaiheessa. Onko jotain tiettyä asiaa, mitä sä haluat vielä sanoa niin kuin tähän loppuun? Mitä sulla on vielä mielessä, mikä jäi sanomatta ehkä? Itse asiassa ei tule nyt mitään mieleen, mutta siis kaikille hyvää tulevaa ID, ja sitten inshallah Ramadan menee hyvin, ja
toivottavasti tämä koko homma loppuu ennen Ramadania tai Ramadian aikana, mikä on niinku epätodennäköistä, mutta inshallah. Inshallah, inshallah. Mä venän vieläkin mun T-paitaa, eli sitä totta. Mä sanoisin M tai L. Lähetä voittamatkin. Lähetä voittamatkin. Mä tiedän. Ja tähän loppuun, sä voisit sanoa, että mistä sut löytää, mistä sua voi seuraa, IG, Snapchat. IG, Shaban, JR, Chaaban, JR, ja sitten Facebookista, boom. Ja sieltä löytyy ne linkit, että Shabanilla on tosi siisti semmoinen T-paita, mitä sä, niinku, minkä voi tilata sieltä, niin varmasti löytyy linkit sit sieltä sun IG:stä. So. Siellä on kaikki. Ei mitään. Hei, kiitos, että tulit tekemään tämän näin pienessä varoitusajassa. Ja me nähdään inshallah heti, kun tämä hulluus, tämä koko keissi on vähän rauhoittunut. Inshallah. Olisi kiva päästä vähän treenaamaan äijän kanssa. Inshallah. Pitäis. Mä muuten sanoin sulle viimeksi, että pitää. Niin, mä olen aina vaan silleen, hei, pitäis mennä treenaamaan, joo, pitäis. Mutta mä oikeesti niinku, yksi semmonen asia tähän loppuun, ja mitä mä haluan tehdä heti, kun tää koko koronaviruskeissi on lähtenyt pois, niin mä jatkan tai nyrkkeilyä, tai esim. Mä jyytsuun, jompaa kumpaa. Okei. Mä kaipaan sitä. Mä kaipaan sitä rangaistusta, mitä niistä treeneistä tuli, tiedätkö, sun keholle. Ja sit sä nukut yleensä aina hyvin sen jälkeen, tiedätkö, kun sä oot ihan antanut kaikkea sinne. Sun pitäisi testaa jyytsuun. Joo. Sua ei vien. Usko. Joo, musta tuntuu, että mä tykkäisin siitä. Jep, koska sekin on semmonen rauhallista, että mikä on oikeesti. Ja se pistää sun aivot, että sä vaan ajattelee. Siinä on haasteita aika paljon. Ja sit sä voit vetää sitä aika täysillä. Jep, tietysti sit kun osaa, niin. Mm. Mut siis, joo. Tää kynärpäät ihan täysillä, tietsä, niinku toisille äijälle, tietsä. Toi on yks asia, mitä mä pelkään, tietsä, et kynärpäästä naamaa, se ei vaan voi olla kiva juttu. En usko. No, sulla on enemmän kokemusta siitä. Ei oo ihan kiva. Niin, tosiaan seuratkaa Omrani, ja Omranilla on ihan kivaa matskua sieltä, ja sit käykää tilaamassa ihmeessä toi Omranin T-paita. We gotta support our own, tietsä. Like, that's there. Our man, tietsä. Inshallah. Champion. Ja kaikkea menestystä sulle. Ja kiitos samoin mulle. Easy noiden treenien kanssa. Mä tiedän, että sun pitää treenaa, mutta tietsä. Do you, tietsä. Ja have fun. Ja mä toivon, että tää on niinku antoisa Ramadan sulle. Samoin veli. Inshallah. No niin, ollaan yhteydessä. Jalla. Salam alaikum.